I can tell some more about the exhibition. Yes, exhibition was launched last summer, and artists around the world were invited to join and make these works. And from Switzerland, Germany, Canada, and Mexico, artists took part, and this is the result here now. Okay, thank you very much. So I thought to speak in Finnish. There are maybe many people who don't understand, but Liisa will speak English, so I think you will get something from that also. So it's rather difficult to me to change the language now because I've thought to speak in Finnish. Niin. Yksi tämän näyttelyn taiteilijoista Paula Teresa Saldivar Vera Meksikon Querétarosta esitteli teoksensa Taistelujäljet tällä tavoin. Mä en äkkiä edes tunnista, se on ehkä tuolla toisessa salissa. Kuvaan epäoikeudenmukaisuuksia, joita tehdään ympäristömme puolustajia vastaan. Jos viranomaiset unohtavat ja arkistoivat nämä tapaukset, meidän tehtävämme on pitää ne esillä ja puhua niistä jatkuvasti. Työ ei ole omistettu vain Petylle ja Jyrille, vaan kaikille ihmis- ja maa-oikeuksien puolustajille, jotka vaarantavat elävänsä. Ja tämä ehkä nyt kuvaa sitten koko tätä näyttelyä, sen ajatusta. Lotta tuossa kertoi jo, että tähän näyttelyyn kutsuttiin kansainvälisellä kutsulla. Se levisi tietysti somessa sitten vaihtelevalla tavalla, lähinnä siellä. Osallistujia oli ehkä 30 ja niistä sitten 20 työtä valittiin. Ja se oli niin kuin kilpailu, mutta tietenkään ei sitten kuitenkaan kilpailu, koska taiteessa ei voi kilpailla. Että se oli sitten jollain tavoin vaan piti päättää, että mitkä työt valitaan, ja nämä sitten tuli valittua. Olin itse tekemässä valokuvien pohjalta sitten valintaa myös. Tämä näyttely on ollut esillä Oaxacassa, joka on silloin 14 vuotta sitten ollut tapahtumien keskipisteessä, ja sitten sen jälkeen se oli eli se oli marraskuussa Oaxacassa ja joulukuussa oli EU-parlamentissa Strasbourgissa esillä viikon verran, ja nyt sitten Turku on seuraava piste. Sen jälkeen se on Suomessa esillä vielä tuolla Tampereella, joka on minun kotikaupunkini. Sosiaalifoorumissa on sen esittely, ja se on Työväenmuseo Verstaalla sitten muutaman päivän pidempään. Ja sen jälkeen se on sitten Helsingissä Maailmakylässä tuossa festivaalilla on sitten myös tämä sama näyttely koottuna sinne. Ja sen jälkeen se palaa Meksikoon. Mutta Keski-Euroopassa, Sveitsissä parilla paikkakunnalla ja sitten Saksassa Bielefeldissä, josta Liisa on kotoisin, niin tästä näyttelystä tulee olemaan tämmöinen digitaalinen versio esillä, että se tavoittaa useampia paikkakuntia. Mä luulen, että suurin osa teistä tietää itse tarinan, miten Jyri ja Betty saivat surmansa. Mä kerron ihan lyhyesti, mutta Liisa kertoo siitäkin sitten enemmän. Eli he olivat karavaanissa, joka oli matkalla San Juan Copalan kylään Oaxacan Triqui-alueella, jossa on tämmöinen pitkäaikainen konflikti, jota olen kuullut sanottavan Meksikon vanhimmaksi ja monimutkaisimmaksi alkuperäiskansoja koskettavaksi konfliktiksi. Ja miksi se on niin pitkäaikainen ja monimutkainen on sen takia, että osavaltio nimenomaan on sinne syytänyt sitten rahaa yksille osapuolille, aseita samaten ja niin kuin ylläpitänyt sitä konfliktia oman hallintansa välineenä tietenkin, tämmöinen hajota ja hallitse menetelmä.
taustalla on tietysti alkuperäiskansojen oikeuksien polkeminen, aseiden ja rahan tarjoaminen todellakin osalle sitten tämmöistä valtion suoraa ja epäsuoraa puuttumista siihen tilanteeseen. Tätä näyttelyä varten mainostettiin, että täällä olisi myytävänä minun kirjani näistä 14 vuodesta, mutta sitten kävi niin oikeastaan onnellisesti, toivottavasti lopulta sitten onnellisesti. Mä olin neuvotellut rauhanpuolustajien kanssa sen julkaisemisesta ja rauhanpuolustajat olisi tosiaan sen nyt tähän ilmeisestikin saanut sitten tuotettua näihin näyttelyihin, mutta sitten mä sain tarjouksen tuolta Johnny Kniigalta. Ja se tarjous, niin kun siitä nyt edelleen neuvotellaan vähän, mä on tässä niin kun ajattelen olevani koeajalla, että mä saan sieltä kommentteja alkuunsa nyt ensimmäiseen lukuun ja sitten mun pitää niiden kommenttien mukaan sitten kehittää sitä tekstiä ja jos mä siitä selviydyn tästä ensimmäisestä luvusta, niin sitten ehkä syntyy sopimus, että toivotaan ja töitä, että jos mä oon nyt 3,5 vuotta sitä kirjoittanut, niin vielä pari vuotta sitten voi olla ennen kuin se on valmis, mutta toivottavasti se on valmis jossain vaiheessa. Mutta myytävänä on sitten Jyrin teksteistä, Jyrin ystävien kokoama kirjaa, että se on 5 € kappale, me vähän näitä näyttelykuluja sillä saadaan sitten myös rahoitettua. Saatiin aika edullisesti Sammakko-kustantamosta loput kirjat ostettua, että sitä voi kyllä ostaa. No, jokunen sana Jyrin lähdöstä Meksikoon. Täällä on ihmisiä, jotka tietää sen osin ehkä paremmin kuin minä, osin vaan eri näkökulmasta kuin minä. Että toki mäkin paljon puhuin Jyrin kanssa hänen Meksikoon lähdöstään. Jyrin taustaorganisaatiolla eli Uudella Tuulella oli yhteyksiä Meksikoon ja sieltä tuotiin jo silloin muun muassa tätä Café Caracolia, joka ei nyt ollut Uuden Tuulen projekti, mutta siinä liepeillä kai kuitenkin. Niin se oli yksi yhteys. Sitten oli suunnitelmissa, että tämä Estelle purjelaiva, joka Uudella Tuulella olisi, niin purjehtisi Meksikoon seuraavaksi, mutta se osoittautui sitten liian isoksi projektiksi Estellelle ja myös Estellen taustaorganisaatiolle, että siitä sitten luovuttiin. Ja sen jälkeen, eli laiva olisi pitänyt kunnostaa ja rahaa ja ihmisiä tekemään, sitä olisi tarvittu ja niin edelleen. Ja yhteistyötä oli sitten myös keski-eurooppalaisten toimijoiden kanssa sekä siinä kahvin tuotannossa että muuten näissä Meksiko-yhteyksissä. Tämä nyt noin lyhyesti se, mitä mä tiesin niistä valmisteluista ja kuulin jo silloin Jyrin eläessä. No, ilman laivaa Meksikoon lähtemisen idea Jyrille tuli mun käsittääkseni siinä vaiheessa, kun Suomessa vieraili tämmöinen meksikolainen aktivisti Ruben, johon Jyri sitten tutustui aika läheisesti. Ruben kiersi Suomessa muutamalla paikkakunnalla ja Jyri kiersi hänen mukanaan ja Portugalin osaamisensa pohjalta sitten sujuvasti tulkkasi Espanjaa, kun Ruben puhui, koska hän tunsi niin kuin ne asiat ja tapahtumat siellä, niin hän oli aika paljon tulkkina sitten. Jyri tunsi, että Rubenin järjestö vastasi hänen tavoitteitaan, niin kuin semmoisia asioita, mitä hän piti tärkeänä ja mihin hän pyrki, mikä oli niin kuin niitä hänen juttujansa. Ja hän halusi lähteä toisaalta tutustumaan siihen työhön, mutta toisaalta siinä oli ihan selvästi tämmöinen ihmiskilpi-näkökulma, minkä hän toi esiin aika monille meistä sitten läheisistään silloin. Ja Jyri siteerasi tämmöistä brasilialaista pedagogia Paulo Freirea, joka totesi jo 1960-luvulla, että todellista solidaarisuutta on se, että asettuu samaan asemaan sorrettujen kanssa ja ottaa vastaan samat riskit kuin he joutuvat ottamaan. Ja senhän Jyri teki ja sitten todella Betty Carinhon kanssa sai ne kuolettavat laukaukset siinä karavaanissa sitten, jonka kimppuun tämmöinen paramilitaariryhmä hyökkäsi. Mä puhun sitten vähän oikeustaistelusta ja
Jos nyt jotenkin aikaa riittää, niin puhun surustakin, koska se on tietysti ollut iso osa näitä 14 vuotta ja on edelleen. Mistäs muusta mä sitten vielä ajattelin puhua. Niin rankaisemattomuuden kulttuuri olisi nyt yksi ainakin, mistä mä puhuisin. Ja sitten semmoinen teema, mikä mua itseäni on kiinnostanut, niin on tämmöinen minun Meksiko, niin että mikä on se Meksiko, mihin minä olen tutustunut, mutta et ehkä voidaan katsoa sen jälkeen, kun Liisa on puhunut, niin että jos on aikaa sitten sille. Et mä ajattelen, että Jyrillä oli oma Meksikonsa, Uudella Tuulella oli jo ennen Jyrin lähtöä oli kontakti Meksikoon, oli toinen Meksikosivut, niin tavallaan se oli se yksi kuva Meksikosta ja Jyri sitten tutustui toiseen ja minä vielä johonkin erilaiseen, ehkä palasia siitä toisesta Meksikosta sain minäkin, mutta et monenlaista muutakin. Mutta voisi sanoa, että oikeustaistelu alkoi heti Jyrin kuoleman jälkeen ihan ensimmäisenä päivinä ja semmoinen, mikä oli mulle jotenkin, että tietysti se itse asia oli kammottava, järkyttävä. Mä olin tietysti jossain aivan shokkitilassa, mutta esimerkiksi näin, että asianajaja on nimettävä heti, jotta Meksikon valtio ei nimeä omaa asianajajansa, joka sitten ajaa ties mitä asiaa. Et siinä shokkitilassahan se oli ihan niin kuin kammottavaa jonnekin käsittämättömään Meksikon maahan ruveta asianajajaa nimeämään, että mitä se ikinä maksaa ja mitä se tarkoittaa ja mitä ja niin edelleen. Et sehän oli ihan järkyttävää. Ja oli valtava tietysti epäluottamus kaikkia Meksikoa kohtaan. Viranomaisia, mutta myös suuri epäluulo, kun meille tarjottiin asianajajia, että mitä tyyppejä ne mahtaa olla ja näin edelleen. Mutta oli sitten niin onnellisesti kaiken onnettomuuden keskellä, että Betty Carignon ja hänen miehensä Omarin ystäväpiiriin kuuluvat tämmöiset ihmisoikeusasianajajat David Peña ja Carla Michelle Salas. He sitten tulivat meidän asianajajiksimme. Ja ovat sitten ajaneet tätä kaiken aikaa. Ja voi sanoa, että ovat kyllä voittaneet mun luottamukseni, että me on tehty hyvää yhteistyötä. Ja tietysti Amnestykin tunsi heidät, saatiin sieltä vahvistusta, että heihin voi luottaa ja muistakin organisaatioista. Viranomaisiin luottamusta ei ole koskaan syntynyt. Kyllä mä joskus olen sanonut itselleni, että varmaan joku täällä, ehkä toikin tyyppi ehkä yrittää oikeasti jotakin, mutta en mä ole sitten oikein tullut siitä vakuuttuneeksi. Mä oon käynyt Meksikossa 8 kertaa 2022, eli siis 12 vuoden aikana tai 13 vuoden aikana 8 kertaa. 22 oli siis viimeinen reissu, toistaiseksi viimeinen. Näillä Meksikon matkoilla me tutustuttiin sen asian etenemiseen tai paremminkin sanottuna etenemättömyyteen. Lähes 1,5 vuoden kuluttua näistä tapahtumista, eli syksyllä 2011 etsintäkuulutettiin 14 henkilöä. Heistä yksi oli kuollut jo kesällä 2010 tämmöisessä ampumisvälikohtauksessa. Ja mulle tietysti, kun mä oon suomalaisessa oikeushallinnossa työskennellyt työaikana, niin oli erikoista se, että kuollut ihminen etsintäkuulutetaan. Että mulle se kuvaa Meksikoa. Yksi silloin 2011 syksyllä, kun ne etsintäkuulutukset tuli, niin oli sitten yksi jo vangittu muutamaa kuukautta aikaisemmin, mutta hänet oli vangittu ihan toisesta murhasta, mutta semmoinen tulkinta oli, että tämä vangitseminen tapahtui sen takia, että sinne oli tuon Euroopan EU-parlamentin ihmisoikeusvaliokunta menossa matkalle Meksikoon ja he sitten niin kuin näytiksi, että kuinka tehokkaita me olemme, niin vangitsivat kuitenkin yhden mutta et silloin eivät pystyneet sitä mielestään tekemään tällä perusteella, vaan toisella perusteella.
Ja tämä 2011 keväällä vangittu oli sitten sen joukon johtaja siinä hyökkäyksessä kyllä, vaikka se on sitten myöhemmin kiistetty tietenkin. No 6 seuraavaa vangittiin vuosina 2015-2019, eli vielä 9 vuotta tapahtuman jälkeen vangittiin 1 henkilö. Eli yhteensä 7 vangittiin, jos pysytte luvuissa mukana, ja 6 sitten ei ole koskaan otettu kiinni. Vaikka meidän asianajajat ja Betty Carinhon leski Omar on kertoneet, että tämä on osoite ja siellä hän liikkuu ja jopa, että tämä on hänen päivittäinen rytminsä ja tällä lailla, mutta ei. Me uskottiin pitkään, että syylliset tullaan, tai ainakin osa syyllisistä tullaan rankaisemaan. Ja se johtui siitä, että oli selvillä, mitä oli tapahtunut. Useinhan Meksikossa ei todellakaan oikeasti tiedetä, että kuka sen laukauksen tai mikä ryhmä edes, ettei ole mitään näyttöä. Kukaan ei ole nähnyt, ainakaan tule kertomaan näkemästään. Mutta tässä kohde oli selvillä, mitä tapahtui, miten ne tapahtumat eteni ihan vaiheelta. Oli useita todistajia tämän tapahtumakulun eri vaiheista. Ei ollut ketään, joka olisi nähnyt koko kaaren, mutta oli niin kuin valmisteluista ja sitten sen jälkeen ja karavaanissa mukana olleet, niin kuin Liisa, niin oli tietysti nähneet myös. Tosin hyökkäjät oli naamioituneita. Itse laukausten ampumisella ei ollut silminnäkijöitä, mutta oli tiedossa, keitä oli paikalla, mitä he olivat suunnitelleet, mitä he puhuivat. Ja sitten kun nämä tärkeimmät todistajat ajettiin pois siitä paikalta, niin poistuessaan he kuulivat sitten laukaukset, eli kuulivat, että nyt se hyökkäys tapahtui. Ja sieltä alueelta saatiin monia todistajia. Ratkaisut näissä oikeudenkäynnissä tuli vuosina 2018-2022. Kaikki oikeudenkäynnit käytiin siis erillisinä, mikä on sekin niin kuin aika eriskummallista, ja Suomessa menetellään ihan toisella tavalla. 6 vapautettiin näytön puutteessa, eli todistajia ei ollut. Ja 1, tämän porukan nuorin, tekohetkellä 16-17-vuotias, tuomittiin. Jostain syystä juuri häntä vastaan sitten osui löytymään nämä todistajat. Ja hän sai, tietysti kun oli nuori, niin reilun 3 vuoden vankeusrangaistuksen, ja hän oli siinä vaiheessa jo suunnilleen sen suorittanut sitten, kun tämä tuomio tuli. Kaikki kaatui lopulta todistajien suojelun puuttumiseen. Että kaikki ne 10 vuotta, kun tästä oikeasti käytiin sitä oikeustaistelua, niin aina ja joka matkalla ja joka tilaisuudessa, missä minä olin, missä oli Suomen suurlähetystön edustajia, missä oli europarlamentaarikkoja ja ketä hyvänsä, niin puhuttiin todistajien suojelusta, vaadittiin sitä ja sitä välillä aina luvattiinkin. Ja välillä selitettiin, miksi ei voi, ja koskaan se ei sitten kuitenkaan järjestynyt. Ja todistajat vetäytyi sitten koko jutusta, ja nämä oikeudenkäynnit on tosiaan käyty sitten. Ne on käyty, mutta ne on käyty läpi ilman näitä keskeisiä todistajia. Todistajilla oli täysi syy pelätä henkensä puolesta. Ja mun mielestä syksyllä 2022, ellei sitten 23, kun vuodet menee sekaisin, niin tuli sitten niin kuin ylemmistä oikeusasteista viimeiset vapauttavat tuomiot Meksikossa. Ja viime syksynä on sitten tehty tämmöinen vetoomus, valitus amerikkalaiseen ihmisoikeustuomioistuimeen. Se ihmisoikeustuomioistuin ei niin kuin ratkaise tätä tapausta. Ne ei anna tuomioita murhaajille, vaan ne ikään kuin antaa tuomion Meksikon valtiolle. Ne sanoo, mitä Meksikon on tehtävä tämän tapauksen ratkaisemiseksi, ja mikä tärkeämpää, jotta tällaisia ei toistuisi. Että tämä on niin kuin se odotus sitten sen amerikkalaisen ihmisoikeuskomission ja ihmisoikeustuomioistuimen suuntaan. Ja se, mitä nyt nimenomaan sitten siellä me halutaan ajaa, niin on tämmöinen, sille ei välttämättä löydy hyvää suomenkielistä käännöstä, mutta
transitionaalinen oikeus, justitia transitional. Ja se tarkoittaa jotain semmoista, mikä me ehkä muistetaan Etelä-Afrikan sovittelukomissioista apartheidin päätyttyä. Sehän oli vuosien prosessi varmaankin siellä, kun käytiin läpi. Ja siinä mä en nyt osaa välttämättä selittää sitä hirveän hyvin sitä ideaa, mutta sitä samaa on käyty esimerkiksi Kolumbiassa, kun tehtiin sovinto tämän FARC-järjestön kanssa sen jälkeen. Tarkoitus on se, että kuullaan kaikkia osapuolia, kaikkia uhreja, kaikkia, jotka on kärsinyt jotenkin Triki-alueella nyt kärsinyt sitten tästä väkivallasta ja sorrosta ja alkuperäisväestön niin oikeuksien polkemisesta, mutta ihan siitä heidän keskelleenkin synnytetystä väkivallasta ovat tietysti kärsineet, niin kuullaan kaikkia osapuolia ja haetaan yhdessä ratkaisua sitten, että miten me voidaan elää tämän asian kanssa. Silläkin voi sanoa, että Triki-alueella kaikilla on verta käsissään, toisilla ehkä enemmän kuin toisilla, mutta et siellä ei ole pelkästään syyllisiä ja syyttömiä, vaan että se tilanne on mutkikas ja silloin on ymmärrettävää, että jos yhdet tuomitaan, niin se ei tuota rauhaa sinne alueelle, vaan että se vaatisi tämmöisen pidemmän prosessin, jossa käydään näitä läpi. Mä katson, että mä oon puhunut jo 20 minuuttia varmaan, melkein 15 ainakin. Mutta tämä on niinku se ajatus, että me ei haeta niinkään nyt sitten sitä, että meidän pitäisi tämä toivoton oikeusprosessi saada uudelleen vireille Meksikossa. Ei edes sitä, että ne 6, joita ei ole koskaan vangittu, niin vangittaisi, vaan että siellä alueella tehtäisiin semmoinen sovittelu, että se kantaisi, se niin kuin tuottaisi rauhan sinne alueelle. Se on iso tavoite, mutta mitään tavoitteita, niin kuin tiedätte, niin mitään tavoitteita ei saavuteta, jos ei niitä ensin aseteta ja sitten edetä niitä kohden eri tavoin. Että toivotaan, että tämä etenee ja se varmaan edellyttää lainsäädäntömuutoksia se myöskin, että tämä komissio voisi antaa ohjeistusta tai tuomioistuin velvoitteita, niin kai se komission päätöksetkin voisi olla velvoittavia, niin miten Meksikon pitää kehittää lainsäädäntöä ja toimintaansa. Että sitä me toivotaan. Mä voisin oikeastaan puhua sitten tuosta rankaisemattomuudesta. Mä nyt huomaan, että mä välttelen tuota suruteemaa vähän, koska mä ajattelin, että sit mua rupeaa itkettään, kun täällä on Jyrin kavereita kuitenkin sen verran. Mutta rankaisemattomuuden kulttuurista puhutaan Meksikossa ja Meksikon yhteydessä. Ja mun täytyy sanoa, että mulle se oli ihan tuntematon sana, tämmöinen rankaisemattomuus. Semmoisena niin kuin yhteiskunnallisena ilmiönä tai niin kuin tässä sanamuodossa. Tämmöinen toimittaja, ei meksikolainen nimestä päätellen, kun John Gibler totesi vuonna 2017 El País Internacional-lehden haastattelussa sen jälkeen, kun hänen toimittajaystävänsä Javier Valdez oli murhattu. Hän totesi, että Meksikossa on vaarallisempaa tutkia murhaa kuin murhata. Vaarallisin toimittajan tehtävä on tutkia valtion ja järjestäytyneen rikollisuuden yhteyksiä. Ja juuri sitä tämä vastikään silloin murhattu Javier Valdez oli tehnyt. Meidän asianajajat sanoo, että Meksikossa väkivallan ja rankaisemattomuuden kierteen taustalla on rakenteelliset tekijät, kuten aseellisten poliittisten ryhmien toiminnan salliminen ja todistajansuojelumekanismien puuttuminen. Ja nämä on niitä, joita he haluaisivat muuttaa. Mitä se rankaisemattomuus sitten on? Miten mä oon sen ymmärtänyt? Mä oon ymmärtänyt, että silloin oikeusjärjestelmä ei ole itsenäinen. Se on suoran korruption tai väkivallan tai sillä uhkaamisen kohteena. Se on taloudellisten ja poliittisten pyrkimysten vaikutuksen alainen. Siihen liittyy korkeiden virkamiesten
valintatavat, kiitollisuuden velat ja tuttavuussuhteet. Rankaisemattomuus ja korruptio edellyttävät toisiaan. Ja voisi sanoa, että ihmisoikeuksien toteutuminen on niihin kääntäen verrannollinen. Väkivalta lisääntyy, kun rikoksiin syyllistyvät tietävät, että tuomituksi tulemisen riski on minimaalinen. Se mahdollistaa sen. Väkivalta uhkaa uhreja ja heidän läheisiään, mikäli he yrittävät selvittää rikoksia. Ne, jotka haluavat toimia korruptoitunutta järjestelmää ja rankaisemattomuutta vastaan, tekee sen oman henkensä uhalla. Ja niin kuin todettu, toimittajalle asioiden esiin nostaminen on hengenvaarallista. Meksiko on useampana, nyt puhetekniikka pettää. Meksiko on ollut useampana vuotena maailman vaarallisin maa toimittajille, lukuun ottamatta ihan sotatoimialueita. Se on niin kuin se, missä Meksiko pääsee kärkeen. Mä ajattelen, että kun riittävän monet hyötyvät ja riittävän monet pelkäävät, niin silloin rankaisemattomuus kukoistaa. Ihan lyhyesti näistä tukijoukoista, keitä meillä on ollut. Meillä on siis ollut Euroopan parlamentin jäsenet, EU-parlamentaarikot, MEPit. Ei nyt koko parlamentti sentään, enemmän sitten liittyen vähän tämmöisiin ystävyyssuhteisiinkin. Satu Hassi, joka oli pitkään EU-parlamentissa, on mun vanha koulukaverini, luokkakaverini, ystävänikin. Ja Ska Keller, joka on tukenut muuten tämän näyttelyn Suomeen tuomista ja meidän julisteiden painatusta ja niin edelleen, niin hän on ollut mukana kaikki nämä vuodet. Ja mutta sitten tietysti on Euroopan parlamentti ottanut monessa kohden kantaa ja heidän ihmisoikeusalivaliokuntansa ja niin edelleen, että kyllä heillä on tämmöinen Meksiko-delegaatio, joka käy Meksikossa, että siellä on aina ollut esillä sitten tämä asia samaten kun Meksikosta vastaava delegaatio on käynyt EU-parlamentissa, niin nämä on aina esillä. Suomen Meksikon suurlähetystö on ollut ihan valtava apu ja tuki. Nämä vuodet ilman heitä me ei olisi pärjätty. Suomen viranomaiset muutenkin yllättävän suuressa määrin. Ja sitten on ollut Amnesty International, kuinka se lausutaan suomeksi, josta Anu Tuukkanen on mun yhteistyökumppani kaikkien näiden 14 vuoden ajalta. Ja Amnestyn merkitys on ollut tietysti valtava tämmöisenä maailmanlaajuisena organisaationa, niin on saatu monenlaista kampanjointia ja vaikuttamista. Ja sitten monet muut kansalaisjärjestöt tietenkin myös Suomessa, Euroopassa, Meksikossa. Mä oon aloin pitää päiväkirjaa aika pian Jyrin kuoleman jälkeen ja kirjoitin sinne 2017, kun jotenkin oli tarve kelata, että mitä tämä on ollut, niin kirjoitin näin. Olen ajatellut usein, mitä Jyri sanoisi, kun tietäisi, ketkä nyt ajavat hänen murhansa selvittämistä. Edustuksellisen demokratian parlamenttien jäsenet, presidentit, pää- ja muut ministerit, valtionhallinnon virkamiehet, instituutioita, joihin Jyri ei uskonut, koska hän uskoi suoraan vaikuttamiseen lähidemokratiaan, kuten Triki alkuperäiskansan itsehallinto, jossa tarkoitus on kokoontua yhdessä päättämään omista asioista. Mutta tämä on se koneisto, joka on lähtenyt liikkeelle, johon minä uskon, ja olen suunnattoman kiitollinen siitä, että se toimii. Että näiden instituutioiden edustajien mielestä murha on rikos, ja siitä pitää seurata rangaistus. Ja että Jyrin murha nähdään laajemmassa yhteiskunnallisessa ihmisoikeuksien yhteydessä. Tähän jälkimmäiseen Jyrikin olisi tyytyväinen, vaikka me muuten monta ideologista virhettä varmaankin teemme hänen asioita ajaessaan. Tällaista keskustelua kävin mielessäni Jyrin kanssa.
Mutta jos te vielä kestätte, jaksatteko te kuunnella tätä, jos mä en jo hukannut itseltänikin tätä suruosiota. Mä oon tietysti sitä kirjaa kirjoittaessani, sitä tekstiä kirjoittaessani, niin miettinyt paljon just tällaisiakin asioita ja monenlaisia asioita. Mutta suruahan kuvataan usein vaiheina. Mua itseäni ajatus surussa etenemisestä ärsytti varsinkin alkuvuosina. Mä en halunnut ajatella etenemistä tai edistymistä. Halusin pitää surustani kiinni ja oikeuden surra vaikka koko loppuikäni. Halusin olla niin syvällä surussa ja niin kauan kuin siltä tuntuisi. Mikään ei velvoittaisi minua ikään kuin selviytymään. Silti uskoin surun muuttuvan ja jopa helpottuvan ajan kuluessa, vaikka sekin ajatus oli tuskallinen, että suru helpottaa. Ensimmäistä päivistä ja viikoista muistan tyhjyyden, itkuttomuuden, ruumiilliset tuntemukset, kuten vaikka, että minulta puuttuu toinen käsi, puolet ruumiista. Muistan ruokahaluttomuuden, aamuöiden valvomisen, hajanaisuuden ja epätodellisuuden kokemukset, keskittymättömyyden. Samanaikaisesti keskityin vain Jyriin ja Jyrin kuolemaan, siihen miten kaikki tapahtui, mitä ihmiset kertoivat Jyrin elämästä tai kuolemasta. Muistikuviin ensimmäistä viikoista ei sisälly tunteita, joita voisi nimetä, oli vain asioita, joita tapahtui ja joita tein. Olin kaiken aikaa yhteydessä eri suuntiin, erilaisten asioiden järjestelyssä, alkaen tietysti hautajaisista, kaikista näistä oikeusasioista, ties mitä asioita. Yhteydenpito Meksikoon tutkinta- ja oikeusasioiden eteenpäin viemisessä mukana oleminen onnistuivat, koska ne pitivät kiinni Jyrissä. Tieto siitä, mitä piti tehdä, tuli pääosin ulkoapäin ja asiat yleensä tuntuvat ylivoimaisilta. Tein kaiken mekaanisesti. Tyhjyys teki pian tilaa tuskalle ja ahdistukselle, joita pyrin väistämään tekemällä koko ajan jotakin. Jyrin kuolemaa oli mahdotonta hyväksyä. Nyt mä luen, muuten mä rupean itkemään. Jyrin kuoleman jälkeen jo ensimmäisenä päivinä syntyivät yhteydet järjestöihin, joissa Jyri oli toiminut, ja moniin Jyrin ystäviin, joista vain pienen osan tunsimme ennestään. Minusta tuntui, että nämä kontaktit pitivät minut pinnalla ja jotenkin toimintakykyisenä. Ne antoivat perspektiiviä tarkastella asioita, ymmärrystä Jyrin toimintaa ja tavoitteita kohtaan, käsityksen Meksikosta ja siitä, miten asiat liittyivät toisiinsa, tietoa asioista, joista en tiennyt mitään aiemmin. Te, Jyrin ystävät, kaipasitte Jyriä, tuitte meitä ja annoitte uskoa tulevaisuuteen. Tunsin, että ilman teitä en olisi selvinnyt. Toinen puoli asiaa oli se, että ymmärsin Jyrillä olleen paljon läheisiä ja rakkaita ystäviä, joiden kanssa hän oli elänyt, kokenut monenlaista, ollut onnellinen, joskus onnetonkin. Se lohdutti, että hän oli saanut elää täyttä elämää. Joskus minusta tuntui, ja aika useinkin, että Jyri oli jättänyt minulle ystävänsä. Avuksi, lohduksi viemään eteenpäin. Aikaa myöten surun intensiivisyys väheni tietysti. Voisin edelleen sanoa, että en ole hyväksynyt Jyrin kuolemaa, mutta olen alistunut siihen. Vaihtoehtojahan ei ole. Pystyn elämään tämän asian kanssa. Kiitos. Tunteista on vaikeinta puhua silloin, kun läsnä on ihmisiä, joita kohtaan on myös tunteita ja joilla tietää olevan tunteita.